Moi kaikille! Mä oon Toivasen Marjo ja tosiaan tämän Helmehoivan perustaja. Ajatuksena oli semmonen, että mä voisin teille perjantaisin tämmöisen perjantaipostin tai perjantain pikavinkit aina julkaista ja käsitellä ikäihmisten kotihoitoon, kotisairaanhoitoon tai muihin asioihin liittyviä asioita. Että jos teille tulee mieleen jotain, mitä te haluatte kysyä tai mistä mä höpöttelisin, niin laittakaa ihmeessä viestiä, niin voidaan ottaa sitten perjantai-posti aiheeksi. Mutta näin ensimmäisellä kerralla ajattelin, että kerron pikkusen omaa historiaa, niin tiedätte vähän, miten Helmehoiva on syntynyt ja mitä mun taustalla on. Eli mä oon sairaanhoitaja ja ihan ensimmäiseltä koulutukseltani olen lähihoitaja. Ja ensimmäinen työpaikka on ollut kuinkas muutenkaan ikäihmisten parissa. Mutta tosiaan kun sairaanhoitajaksi valmistuin 2003, niin siitä lähtien työllistyin ensin sydänyksikköön ja sitten 2009 on siirtynyt päivystysalueelle ja päivystys- ja infektio-osastolle. Aika lailla voisin sanoa, uskaltaisinko sanoa, että kaiken nähnyt siellä, että tämmöinen kaikki erikoisalat edustettuna päivystys- ja infektio-osasto, että monenlaista kerkisi työvuosien aikana eteen tulla. Sieltä tosiaan molemmista yksiköistä hyvän pohjan saanut siihen hoitotyöhön ja sitten myös kouluttauduin siinä opintojen ohella, että olen lukenut tuon sosiaali- ja terveysalan johtamisen ja kehittämisen koulutusohjelma, eli ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon ja lisäksi sitten ammatillisen opettajan tutkinnon. Ja näiden turvin sitten 2020 hyppäsin ihan uuteen haasteeseen ja toimin 4 vuotta yksityisellä sektorilla hoivakodin johtajana. Ja oikeastaan ihan viimeisimpänä hoivakodin johtajavuotena niin alkoi kypsyä se idea mielessä, että pitkään olin haaveillut yrittäjyydestä, mutta en ehkä ollut tarpeeksi rohkea, mutta että sen viimeisen työvuoden aikana sitten asiat selkeytyi ja tuli tarpeeksi rohkeutta siihen, että viime vuonna hyppäsin sitten pois siitä tehtävästä ja rupesin suunnittelemaan tätä Helmehoivan syntymistä. Semmoinen on mun tarina ja ohukaisuudessaan sitten Helmehoivankin tarina. Nähdään ensi viikolla perjantaina ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Moi!